yleisö valmista lailai takki pois. Noin, ja sitten vähän verryttelyä, keskivartalo, lonkat auki. Noin, noin, noin. Ja nyt lailai, loudan nakkikettinkin tänne. Kyllä. Lähtää summelman olla kunnossa, kohta näette. Kyllä katkeaa kettinki ja eka. No niin, hyvä yleisö, tässä se nakkikettinki on. Mä tässä nousen tähän korokkeelle, että näette koko porukka. Tässä on nakit järjestyksessä. Ja meillä Suomessa tahtoo olla tää makkarapolitiikka semmoista, että se lihapitoisuus on meillä Suomessa semmoista 30% maksimissaan, mutta tän nakkikettingin lihapitoisuus on 187%. Kyllä! Minäpä esittelen nämä nakit teille yksitellen, hyvä yleisö, ja mä vedän nämä nimet kirjaimellisesti täältä hatusta. No niin, mulla on täällä tämmönen lunttilappu. No niin, nakki numero 1 on kengurun lihaa. Kyllä.